Monta kalaa meillä on aamiaiseksi. Siellä on joku massiivinen merihirviö tällä hetkellä, jota Jimmy yrittää saada ylös. Mennään kattoo. Ai mikä? Onks kuinka massiivinen kala siellä? Tää on varmaan kivi mikä nyt. Vähän liian kova aamiainen tänään. Tossa on meidän kaunis teltta. Meksikosta, meksikolainen teltta. Ja me ollaan nyt täällä Geirangerfjordissa nyt tänään ja lähdetään sitten kohti Trolltungaa. On kyllä kaunis maisema. Täällä on kuulemma ihan massiivisia merihirviöitä ja Jimmy yrittää pyydystää semmoisen aamiaiseksi. Sitten kun me saadaan se, niin me lähdetään jatkamaan matkaa. Ennen sitä me ei lähdetä. Kun me ollaan suuri kalojen ystäviä, niin me päätettiin säästää ne. Antaa niiden elää nyt iloisesti täällä Geirangerfjordissa. Mut olihan se mukava heitellä tota uistinta muutamia kertoja. Se oli se niinku... Mä en heitin, sä et tiedä millas se oli. Se oli ihan perä. Niin nyt nyt me ollaan menossa tonne huipulle. Tai en tiedä minne, mut johonkin tonne katsomaan maisemia. Mun vaelluskengät on kadonnut. Mulla on kumisaappaat. Mun pipo on kadonnut. Niin mun pipo on myös kadonnut. Täällä on joku tyyppi. Vaikea aloitus. Mut niin kuin mun patologian opettaja sanoi, kaikki hyvä alkaa p***asti. Se sanoi mulle näin uusinnassa. Onks tuo luumu ihan hyvä? No vähän käynyt. Joo. Ehkä siinä on pieni alkoholiprosentti. Ja tultiin takas alkoon, koska tää h***in linssisuojus on niin hiton tämmönen löysä. No niin, joo. Onneksi voin jättää nää takit tänne. Ei h***o. Kokeillaan uudestaan. Joo. Ehkä tällä kertaa vähän paremmin. Tuli vähän kuuma aurinko. Tuli. Onneksi ei lähetty, koska tässä olisi tullut ihan v***moinen hiki. Siis kiitos linssisuojus. Mä luulen tästä, koska se on niinku enemmän tossa. Siellä se on luontokuvaaja Baliraki. Hakee oli ihan luonnossa sitä Baliraki-rajausta. Tässä te näette. Tässä te näette, miten se aivot hakee niinku. Ne hakee, sommittelee, että mistä saa se Balirakin rajaksi. Pitäis hakee hiljaisuutta. Se kuuli. Nyt pitää puistaa pois. Jimmy on jäänyt jonnekin kuvaamaan puita. Tiedä mikä sillä kestää. Vähän luolahengausta. Väliin mielestä aina tarvii luolahengausta. Tää olisi täydellinen paikka pistää teltta vaan tähän ja nukkua. Joo. Kato. Ihan täydellinen. Tää ei ikinä lopu. Ollaan kiivetty ja kiivetty ja kiivetään yhä. Olipa pitkään tultu ne 3 kilsaa. Vai niin? Tämmönen hobitti kyllä täällä. Joo. Nyt on kuvattu. Väsyttää ihan v***sti. Siis ei väsytä ollenkaan, pakko se sanoa tälle ääneen. Ai saakeri, okei. Oot sä valmis? On. Oot sä valmis? Noniin, mä oon valmis. Näet sitä? Joo. Eiks tää oo the money shot? Sä sait sen. Ah! Vittu! Nyt tuli kyllä kuva. Välillä on vaan semmonen fiilis, kun on kuvannut, että se oli siinä. Se oli siinä. Se oli siinä. Mä voin lähteä oikeesti himaan nyt. Tällainenkin löytyy vaan kun vaeltaa. Niin. Mä oon todennäköisesti jonkun pihalla. Vois syödä tässä ja sit mennä tielle. Ei oo kyllä ikimaissa on mitään näin hyvää lumaa. Nää nokkoset. Voi vittu. miten on näin isoja? Ai ehkä vähän poikettiin reitin. Sulla oli paikkareitti. Mut sä ohjasit. Mä olis mennyt sinne oikealle päin. Vois syödä tässä ja sit mennä tiellä. Niin ois. Niin. Jatketaan. Vedetään sitä risutyyliä suoraan. Ai mene eka, mene sä eka. Ei mene sä eka, sitä on sun reitti. Ei varmaan mene. No mennään sit takas. Ei me kyllä takas, me mennään suoraan. No mennään sitten, mene. Ootan nyt hetken. Viimeinen ateria. Joo. Nokkoset. Mä en tiennyt, että täällä oli jotain nokkosia. Oi vittu. Oi vittu. Mä katsoin, että tossa on vähemmän nokkosia. Noi alkoi kirvellä, että tossa on jo kyynet taas. Ai perkele. Ei saa. Voi vittu. Voi vittu. Tää vittu on luomupuu. Niin, se on sen äijän pihas. Ai saa, okei. Kenen kasvit me tuhotaan. Oi vittu. Ai vittu. Oh. Oli kyllä viimeinen kerta, kun seuraan sua. Oi vittu. Mä tiedän, se on juossut tonne. Se meni alas eri reittiin. Ja mä niin tiedän, se juosi niin täysiä, kun se pääsee, mikä ei oo kauhean nopea silti. Mut pikkasen nopeampi kuin mun kävelyvauhti. Sen takia se on tuolla. Anna marroa, kohta se vittuilee jotain. Mä niin tiedän. Jimmy ei vaan oo hiljaa. Katsotaan millainen reaktio sieltä tulee. No. Kävin kusia kauas. Mitäs muuta? Ei tässä mitään muuta. Missä sä oot ollut? Mähän sanoin. Muistatko mihin sä laitoit ne? No, tuntuu siltä, että on sen reppuun laittanut. Nyt kun tänne katon, niin ei tää mitään autoa ole. Niin. Koska jos se on niin sit voin sanoa, että ollaan pulassa. Näyttää tosi pahalta. Nyt näyttää ihan pahalta. Voisiko se olla, että mä oon tippunut silloin, kun mä oon repusta ottanut? Miksi just auton alennettiin? Tankkikortti olisi voinut jäädä. Ai s***. Tää sattuu. Tää sattuu sellaisella tavalla, että mä käyn vittu sydänsuhteen. Jos se on tippunut, niin onko se jossain siinä niinku reitillä? Se on reitillä. Se on tippunut reitillä. Mä menen ite tsiikasta. Tuolla on joku... Se oli joku campingpaikka. Mä menen ehkä sit sinne kamojen kanssa ottaa. Tässä alkaa olla kylmä. Jep. Sen mä teen vittu, että mä otan niinku puhelimeen kameran. Vesipulla, jos siellä tulee jotain hyviä kuvia. Jos sitä ei löydy, niin mitä me voidaan tehdä? Jos sitä ei löydy, niin me voidaan liftata kyyti. Vittuun täältä. Hätä ei oikeesti tän näköinen. Mulla on sellainen fiilis, että mä löydän ne avaimet. Joo. Siis mulla on oikeesti sellainen fiilis. Mulla ei ollut ennen tämmöstä fiilistä. Mä hävittänyt jotain. Siis mitä he... Mistä sä löysit? Siis sä et ikin usko mitä tapahtuu. Tää oli viimeinen paikka, mä katsoin, että okei, viimeinen paikka, se pihlajapuu. Oh, ja se oli siinä. Viimeinen. Se oli se uskomaton. Tarina sai onnellisen lopun. Hyvä on. Thanks for the help. Thanks for the help. Time for a beer. Tää meni ihan liian jännittäväksi. Eli mitä tehdään tänään? Käyt sä suihkus, mennäänkö? Ajetaan niin paljon, kun päästään tänään. Joo. Me voidaan vetää teltta johonkin, jos tarvitaan. se oli tosi hyvä, kun mä katsoin tuota kameraa, että missä mä oon ottanut. Niin. Silleen vähän oudossa kulmassa. No tossa kohtaa pitää niinku kaikki käydä. No missä? No tietenkin siinä, missä mä makaan silleen tälleen ja kuvaan jotain pihlajaa. No niin, oot sä jo maannut maassa tarpeeksi? Siis ihan järjettömän hienoja kuvia. Mulla on siitä hyviä kuvia onneksi. No niin, laita tähän näin sinne. Plop, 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 plop. Joo, totta. Sitten tehdään oikeesti taulu vielä siitä kuvasta. Sitten kuvasta tehdään. Ai vitsi. Mä en enää ikinä ole tällainen vittu huoli, mutta on tuntuu niin ajaminen hyvältä. Tuntuu aika hyvältä, vai sen sano. Tuntuu niin hyvältä olla täällä auton sisällä, missä on mun kamat. Mun teltta, vaihtokamat. Kaikki tavarat on täällä. Vaikka mä olin luopunut kaikista materiaalista, ja materiaalista niin tuon reissuun, mä olin silleen, että okei, mä en tarvii mitään materiaalia. Mä olin ihan sujut, näin. Mä olin luopunut kaikista omaisuudesta, mä olin silleen, että joo, mä pystyn elämään elämäni hippinä, vaan reissailla. Tuon mun repun kanssa, missä on yksi villapaita ja Ikea-peitsi. Me ollaan samassa päivän eka kunnon ruoka. Jep. Tätä on odotettu. Tätä on odotettu. Ihan liian kauan. Kello on niinku... Mitä se on? 10, 9? Ja nyt me ollaan syömässä ekan kerran vasta tänään. Ollaan lautalla. Navigaattori ohjasi meidät umpikuja, tai siis tohon lauttasatamaan. Ei mennyt tietä, vaikka tää on superlyhyt matka. Kello on 1. Tänään on ollut pitkä päivä ja se ei oo päättynyt vielä. En tiedä milloin se päättyy.